Iso kättä. Janssia jo kuohuviinit lentelee, vai onko meillä samppanjaa? Antero pääsi tommoseen samppanjan pesuun tonne ja... Kummasti toi Anteron puoli näkyy keikkaavan tuolla koskessa. Kyllä. Ja sitten ensimmäinen killan kori on siinä odottaa nousia ja siitä tyttö rohkeasti koriin, ei kannata jännittää. No niin, sinne vaan, siellä on 10 ihmiselle tila. Siellä on tikapuut siinä korissa, niin niistä on helpompi kiipeillä sinne. Niinku päällä vai? Eiku melkein ton vielä. Onks kivaa? Aivan loistavaa. I love Finland, so naked. Oikein hyvät fiilikset tuntuu olevan Skillan porukalla. Come to Finland, we go Varmasti naked kaikilla into the muillakin lake. kasteeseen osallistuvilla tänä vuonna. Noin, siellä on hiuksenkin pesty, eli superfuksit tosiaan. Juho Toivonen, Emmi Hallikainen, Helge Jalonen. Rupeaa olemaan uitettu siellä ja ensimmäisenä koskee tosiaan sinisessä haalareissa Skilta, joka jäynä on ilmeisesti tänä vuonna ollut ylitse muiden, koska he ovat täällä nyt ensimmäisenä. Ja sieltä saadaan superfuksit pois. Heille iso käsi vielä. Ai ei tullutkaan vielä. Amasin. Ei todella. Se on hauska.